No niin, moikka kaikille, Sean Magic Evolution täällä taas. Ja sellaista, että nyt mä näytän Movistariin. Tää oli siis ihana päivitys, kuten kaikki varmasti tietääkin. Movistarin on tullut uusia leveleitä. Ja se on niinku ihan mahtavaa. Jos muistatte, että viime videossa mä olin 8 levun puolesvälis olinko. Ja nyt kun mä kirjaan sisään, niin mä nousin aika tiuhaa tahtia, että voin sanoa, että nyt ei se tullut nauhalle, mutta kummiskin. Eli kuten näette, oi, että tää on ärsyttävä. Se palkinto vaikka siitä nyt noin. Joo. Joo. Saanut vähän kaikenlaista. Mä valitsin jotain kumminkin vittu. No, kyllä mä nää 2 kertaa voin ottaa. Joo, eli kuten huomaatte, 13 levu, 890 kato kooto. 5 leveliä ylöspäin on hypännyt tässä näin. Että on niin jotain huikeeta. Mä en vois niinku edes uskoa, miten huikeeta nämä päivitykset täällä oikeesti on. Ja sellaista, mutta oli todella kiva yllätys, kun tulin koulusta. Ja sitten, mikä tässä on uutta, tässä, tai näissä, mikä näissä on uutta? No, näissä on uutta se, että mennään nyt elokuvakaupunkiin. Mä en ole nyt varma tästä artbookista, mutta mä nyt kokeilen vaikka artbookeja. No vaikka toi. Ihan sama minkä mä otan. Joo. Ja no vaikka tykätään. Okei, tässä ei ole sitä ihmettä. Mutta jos me menemme elokuviin. Ja sanokaas mikä elokuva. En mä otan kyllä lyhyiksi. Ja 10 sekuntia. Noniin. No vaikka tämä. Joo, elikkä tää nyt katsotaan vaikka tästä näin. Ja muistakaa subata mun kanavaa ja oota äänet on ehkä vähän. Elikkä näin. Tästä saat famea, näin. Sitten mä ainakin arvostelen nyt nämä kaikki 5 tähdet, koska kun sä arvostelet 5 tähdellä, painat OK. Kappas, sieltä tuli lisää famea ja paljon sä nyt sait? 275. Et se on sillä aika huikeeta. Ja tässä on nämä prosenttimäärät muuten sitten. Että sellaista. Tässä mä katsotaan proffa. 49 levua. Joo, eli nämä on ihan huikeeta oikeesti nämä uudistukset. Niin jos katsotaan, onko mulla nyt Albaner SS paikalla on, niin 56 levulla on. Et mun mielestä se on aika huikeeta ja sellaista. Ja sitten myös mä en nyt tee sitä, mutta ostoksesta, kun ostat vaikka tavaran, äsken siis oikeasti ostin yhden animaation, ton korttijutun, mikä mulla on tuossa kädessä, niin siitäkin saa famea, kun sä ostat. Ja sitten vielä, siis tää on ihan huikea tää avardihomma täällä. Siis tää on jotain niin huikeeta tää avardihomma. Anteeksi, vähän käheä ääni. Niin
Niin tää Avardi-homma, että esim. Vippi, niin lähdetään täältä. Ole 7 päivää VIP. Sä saat jo 5 tonnia. Sitten, ole 50 päivää VIP. Sä saat jo 25 tonnia, mutta mä en saanut tätä 25 tonnia. Mut sitten kun mennään tähän, ole 250 päivää VIP. Saa 100 tonnia famea. Ja ole 700 päivää VIP. Saa 500 tonnia. Et se on aika iso summa. No kyllä tää muuvi vähän lakaa. Sitten täältäkin saa niinku 50 tonnia, kun kirjoittaa 100 Diamond-statusta. Mä oon täällä herran jumala. Sitten 50 tonnia saa, kun kirjoittaa netissä joka päivä. Mä oon ton verran kirjoitanut. Ja miettikää mun käyttäjässä 3 kuukautta vanhaa. Tosta 5 tonnia. Et sellaista hyvää. No ihan sama, mulla kyllä riittää antaa nimmuja. Joka 4 minuutti. Saaks mä nimmustakin famea? Herri jumala. Kiva. Mä saan nimmusta famea. Joo, ja tässä on tämmönen. Mä en oo saanut näistä yhtään, mut oon mä yhdessä Startbookista saanut 1321 lovea. Tässäkin saa 75 tonnia, jos sä saat 5000 lovea. Sitten tää sosiaalisuus on kans aika huikee, tää... No, tämä. Saa ton verran. Mut sitten kun... Katsoo tätä. Eli 1 kutsumakaveri saa 500, mä sain silloin 100 vaan. Sitten tässä jos 25 tonnia sä saat 5 kutsumasi kaveri saavuttavan leveli. 3. Jos 10, niin 50 tonnia. Ja jos 25, niin 125 tonnia. Siis ihan jotain niinku crazyä. Mutta toivottavasti pidätte videosta ja toivottavasti tälle kanavalle tulee tilaajia ja sellaista, että miten mä nyt teen tän. Miten tää loppuu tää video. Näin.